Me ollaan täällä Orivedellä jo useampana vuonna mietitty, että miten me saataisiin houkuteltua lisää erityislapsia ja nuoria näihin meidän hiihtokouluihin mukaan. Meillä on tänne muutama vuosi sitten valmistunut upea hiihtomaa, jossa lasten on ihana harjoitella. Ja nyt me päästiin mukaan tähän Avoimet ovet-hankkeeseen, jonka myötä sitten se joudutti meidän päätöstä perustaa tänne meille ihan oma ryhmä erityislapsille ja nuorille. Ja sen hiihtokoulun nimeksi tuli Hiihtosankarit. Meidän erityislasten ryhmään on matala kynnys tulla osallistumaan ja kaikki lapset ovat sinne tervetulleita. Me ei olla rajattu sitä, että mikä sen lapsen tuen tarve on tai minkä ikäinen sen lapsi on, vaan kaikki halukkaat voivat osallistua. Tässä erityislasten ryhmässä on myös meillä ollut vanhempia mukana yhdessä hiihtämässä lastensa kanssa, mikä on ollut tosi kiva juttu. Pienemmässä ryhmässä lapset saa harjoitella omaan tahtiin rauhassa ja ohjaajat kerkeävät paljon yksilöllisemmin ohjata lasta niissä hiihtoharjoitteissa. Ja toivon mukaan lapset saavat myös paljon onnistumisen kokemuksia ja on mahdollista myös se, että sieltä erityislasten ryhmästä siirtyy sitten myöhemmässä vaiheessa sinne normaaleihin yleisiin ryhmiin hiihtelemään. Yleensä tapana on ollut aloittaa tällaisella Luminallen hunajapurkit leikillä, jossa me kerätään erivärisiä hunajapurkkeja, jotka tässä tapauksessa ovat erivärisiä palloja. Kerätään niitä samanvärisiin sankkoihin. Ja lapsista tämä on ollut tosi hauskaa, koska he tietävät aina, että tämä jokainen kerta alkaa tällä samalla leikillä. Ehkä se, kun saa hiihettä kun pitkä matka ja sitten se, kun hiihtäminen on silleen helppo laji, se ei ole kauhean monimutkainen ja siinä pääsee tosi helposti nopeasti. Ja vauhti on parissa. Joo, olen oppinut suksilla laulaamaan.